LDR. Entä jos keskusta oikeiston viimeaikaisissa ahdasmielisissä ja vähemmistöjen ihmisarvoa polkevissa möläyksissä ei olekaan kyse rajapinta ja strategisista yrityksistä houkutella perussuomalaisten äänestäjiä? Entä jos kyse on vain yksinkertaisesti siitä, että sekä keskustan että kokoomuksen edustajista suuri osa on oikeasti ahdasmielistä porukkaa, jotka eivät näe turvapaikanhakijoita tai maahanmuuttajia lähtökohtaisesti tasavertaisina ihmisinä tai ainakaan halua kohdella heitä sen mukaisesti. Me ollaan nimittäin nähty keskusta-oikeistolta lähiaikoina kylmääviä ehdotuksia ja puheenvuoroja. Esimerkiksi kokoomuksen Piekkauma esitteli tämän eduskuntaryhmän kotoutuslinjauksen, joka ajoi maahanmuuttajien ja kantasuomalaisten sosiaaliturvan eriyttämistä. Eli toisin sanottuna ihmisten asettamista eriarvoiseen asemaan suomalaisessa yhteiskunnassa heidän etnisen taustansa perusteella. Kun Kauman kuntavaalivastauksia katsoi, niin kyseessä vaikuttaisi olevan espoolainen nimby, jonka mielestä turvapaikan haku tulisi tehdä niin sanotusti raja-alueella eikä Suomen rajojen sisäpuolella. Ja joka haluaa karsia turvapaikanhakijoilta palvelut, jotka edesauttavat kotoutumista. No, tämä on tietenkin mielenkiintoista, koska samassa kotoutuslinjauksessa oleskeluluvan saannin edellytykseksi esitettiin työpaikan lisäksi riittävää kielitaitoa sekä tuntemusta suomalaisesta yhteiskunnasta. Eli asioita, joiden edistämistä Kauma itse haluaa ajaa alas. Keskusta puolestaan valitsi uudeksi eduskuntaryhmän puheenjohtajaksi Juha Pylväksen, joka ensitöikseen vertasi turvapaikanhakijoita loisiin ja totesi, ettei halua Suomeen sosiaaliturvalla loisivia elintasosurfareita. Ja tämä nyt herätti ymmärrettävästi närää, koska kansanryhmien määrittely loisiksi tai tuholaisiksi on tuttua lähinnä kansanmurhien yhteydestä, joissa tällainen ihmisarvon riistäminen on ollut usein se ensiaskele. Myöhemmin pylväs vielä tarkens, että viittasi loisilla nimenomaan turvapaikanhakijoihin. No, jos me katsotaan tarkemmin Pylväksen kommentteja aikaisemmin, niin tyyppi on muun muassa Mikko Kärnän kanssa vaatinut EUta käynnistämään sotilaallisen operaation turvapaikanhakijoiden veneitä vastaan ja pakolaisia auttavien vapaaehtoisjärjestöjen kriminalisoimista. Pylväs myös rinnastaa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksia ajavat kampanjat rokotevastaisiin kampanjoihin ja toteaa, ettei keskustan pidä lähteä mukaan tällaisiin. Eikä pylväs myöskään näe tarpeellisena, että Suomen tulisi osallistua ilmastokriisin torjuntaan. No se, että keskusta oikeastaan tulee tällaisia kannaottoja, ei välttämättä ole uutinen tai se varsinainen pointti, vaan se, miten näiden kannaottojen taustalla vaikuttavat motiivit kehystetään julkisessa keskustelussa. Molemmissa näistä tapauksista julkinen keskustelu nimittäin painottu nopeasti siihen, että miten nämä kommentit ja avaukset nähtiin perussuomalaisten peesaamisena. Musta tätä pitäisi miettiä vähän tarkemmin onko se oikeasti kyse siitä, että nämä on vain tällaisia laskelmoituja lausahduksia tietyn kansaosan kosiskelemiseksi, vai pitäisikö ottaa käyttöön Okkamin partaveitsi, eli tämä periaate, jonka mukaan yksinkertaisin selitys on usein se oikea. Eli entä, jos rasistisen ja ihmisarvoa loukkaavan kommentin taustalla ei olekaan monimutkainen poliittinen peli rajapinta jonkunlainen 4D-shakki, vaan todellinen syy onkin vain rasistinen maailmankuva, jossa turvanpaikan hakija ei tosiaan näyttäydy tasavertaisena ihmisenä, vaan loisena, josta täytyy hankkiutua eroon. Entä jos kokoomuksen ajamassa sosiaaliturvan rajaamisessa ei olekaan kyse hypoteettisen vaalituloksen jälkeen perussuomalaisten kanssa käytävistä hallitusneuvotteluista vaan kyse onkin vaan siitä, että kokoomuksessa turvapaikanhakijan ihmisarvo määrittyy ensisijaisesti tämän välineellisen arvon kautta. Eli jos turvapaikanhakija tuottaa rahaa kokoomuslaiselle, niin silloin turvapaikanhakija voidaan sietää, mutta jos kokoomuslainen ei suoraan hyödy tästä turvapaikanhakijasta, niin hän ei olekaan enää tasavertainen ihminen, vaan jonkunlainen kuluerä, josta täytyy hankkiutua siististi eroon. Toki tässä taustalla vaikuttaa se, että Suomessa niin sanottu overtonin ikkuna on siirtynyt tasaisesti oikeaan laitaan. Ja Overtonin ikkunalla viitataan siis sallittuihin keskusteluaiheisiin, josta juha pylväksen tämä loiskommentti on hyvä esimerkki. 2015 vuonna tällainen kommentti nimittäin olisi tuomittu laajalti. Nyt keskustan vaikuttajat onkin hiiren hiljaa koska ihmisarvoa riistävästä puheesta on tullut salonki kelposta, eikä siihen näin ollen tarvitse puuttua. Ja sen sijaan me voidaan miettiä, että mitä tällä hetkellä esimerkiksi tämä Juha Sipilän esittämä oman kotitalon tarjoaminen hakijoiden majoitukseen herättäisi julkisessa keskustelussa. Se taas puolestaan ei menisi läpi. Eli tämä Overtonin ikkuna on kyllä siirtynyt oikeaan laitaan. Ja me voidaan kyllä puhua sivistysporvareista ja alkiolaisuudesta ja harmitella, miten keskusta oikeisto on liikkunut kauaksi aikaisemmista periaatteista, mutta onko tämä asia oikeasti näin? Koska eihän se mene niin, että Suomessa ei ollut mitään rasismia ennen persujen nousua, vaan totta kai se rasismi oli siellä, persut vaan oli ensimmäisiä, jotka osas kääntää sen tehokkaasti poliittiseksi voimaksi. Eli musta me ei voida arvioida näiden puolueiden arvoja ja arvopohjaa ihan yksi oikeasti sen perusteella, miltä se on ennen näyttänyt tai minkälaisia kannanottoja puolueet on tehneet silloin, kun maahanmuutto ei ole ollut niin polarisoitunut keskusteluaihe. Periaatteita ei nimittäin punnita hyvinä aikoina tai silloin, kun niistä kiinnipitämisestä ei seuraa ongelmia. Sanoisin, että periaatteet punnitaan nimenomaan silloin, kun niistä kiinni pitäminen ei välttämättä palvele omaa etua. Ja tästä me päästään hyvin viimeiseen pointtiin. Olennaista ei ole ehkä tarkastella pelkästään sitä, kuka puhuu ja sanoo mitä, vaan myös ketkä ovat hiljaa. Nämä ihmiset nimittäin muodostavat sen hiljaisen mahdollistajan tälle ihmisarvoa riistävälle puheelle ja rakenteellista rasismia ajavalle politiikalle. Sekä keskustassa että kokoomuksessa olisi ihan kaikki mahdollisuudet puhua julkisesti näitä kannanottoja vastaan. Hiljaisuus taitaa kuitenkin kertoa siitä, että turvapaikanhakijoiden ihmisarvon riistäminen tai rakenteellinen rasismi eivät ole varsinaisesti asioita, jotka näissä puolueissa koettaisiin todella ongelmaksi. Mitä mieltä te olette näistä väitteistä tai ajatuksista? Laittakaa kommenttia videon kommenttikenttään, niin keskustellaan. Ja mua kiinnostaisi etenkin kuulla keskustalaisten ja kokoomuslaisten mietteitä, joten jos sä satut tietää jonkun näistä edellä mainituista poliittisista ryhmistä, niin jaa tämä video heille. Mä haluaisin kuulla, mitä mieltä he ovat tästä. Ja kiitoksia tosiaan taas katsojille ja tukijoille ja kaikille joilta on tullut tsemppiviestiä tässä lähipäivinä. Se on hyvin paljon lämmittänyt mieltä. Kiitoksia.